Iluritas terve, on kahvihetken aika. Me tein jo vähän videoa tuosta Olympukseen, esimerkiksi Olympus verrattuna full frameen koko ajan tämmöisiä asioita. Ja me taisin jossain välissä mainita, että mulle tulisi testiin nämä kamat. Niin nyt se on tässä. Olympus. Tällä sitä kuvataan. No ei. Tää on 1/4 jatke. Tää tuli eri paikasta, eli kiitos vaan Olympus Suomelle. Me saan heidän kauttaan niinku kamat testiin ja tää tuli aamulla. Ja sitten täällä on itse paketti. Eli juuri äsken posti toi mulle paketin. Eli pitää sanoa, että hienoa toimintaa Olympukselta, että tätä antaa tämmösen testiin, koska ne luottaa niin paljon omaan tuotteeseensa, että uskovat, että jengi kun pääsee kokeilemaan, niin kauppaa tulee. No mutta mitäs täältä löytyy? Housutkin tippuu. Pitää olla hifkihousut jalassa, kun hifki eilen voitti matsi. Täällä on kameralaukku. Aika makea juttu. Eli otetaan toi. Hops, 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 ettei kahvikuppi. Eli Olympuksen kameralaukku. Eli tässä on se hieno homma. Ihan siis on muuten jämäkkä laukku. Täällä on jotain. On laukku. Täällä on taskua. Mä voin käyttää vähän tarkemmin läpi, kun mä tiedän tästä jotain. Mut katsotaan nyt, mitä täältä löytyy. Aika hauska. Näettekö ton? Siinä on banjonetti. Aika makee. Katsotaan nyt täältä ylhäältä ensiksi. Täällä on jotain. Tai siis tältä puolella. Täällä on ilmeisesti latauspiuha. Onko tää sitten sadesuoja? Täällä ei tää muuta ollu. Mutta vaikuttaisi latauspiuhalta. USB-piuha se oli. Onko täällä jotain? Tässä on varmaan joo, jalustaa varten kiinni. No joo, mutta me ei tarvi siihen sen enempää. Avataan itse paketti. Eli katsotaan aukeeksi tästä yläpuolelta, mitä täältä löytyy. Täällä ei ole mitään tällä hetkellä, mutta siis täälläkin näköjään taskuja ja näin poispäin. No joo, ja tässä on joku, onko täällä mitään? Täällä on jotain. Itse asiassa. Sen verran pitää. Joo. Tää on jalussaan varten. No, sitten itse asiaa. Katsotaan vielä tää sivu taskuus täällä jotain. Täälläkin jotain suojaa tai vastaavaa. No niin. Nyt varmaan päästään itse asiaan. Eli täällä on vaikka mitä. Täällä on vaan jotain suojajuttuja. No niin. Itse runko. Tähän on näköjään laitettu tää. Perä. Siis akkuperä. Pystykuvauskahva. Miksikä sitä sanotaan? Sen mä otan kyllä pois, koska mä en itse sitä käytä koskaan. Mutta mä menen tähän kameraan sitten tarkemmin. Katsotaan nyt vaan, mitä täältä löytyy. Tässä on 12-40 millinen putki. Pitää sanoa, että tää on niin järkyttävän pieni verrattuna tohon mikä mulla on nyt tossa kamerassakin kiinni. Tässä voi pien testi tehdä. Katsotaan, mitä putki täällä on. Mikäs täältä löytyy? Oje! Oh yeah.
Tää tulee olemaan varmaan mulla se suosituin putki. 40-150 putki. Yksi koko mittaus pitää tehdä kyllä. Se on niinku varma. Mikäs putki täällä? 7-14. Yes. Tää on hyvä. Sitten täällä on tai joku suoja. Tiedättekö mikä tää on? Tää tulee kameran mukana, pikkusalama. Ja tän etu on se, että sä pystyt tällä tarvittaessa ohjaa ulkoisia salamoita. Kun tosi itse rungossa ei ole salama. Aika hyvä. Akkukotelo. Akkulaturi. Piuhalaturille. Suojia. Tässä on näkään ton yhden putken suoja. No joo, tässähän nää on. Eli se mitä mä toivoin, kun tuli Olympukselta puhe, että et mä voisin saa testiin, oli juuri nämä kolme putkea ja tää jatke. Ja otetaan tää nyt pois tästä. Mä en tätä oikeastaan tarvii. Nyt kun oon oppinut ton Sonin kanssakin kuvaamaan ilma, niin se on niin mukava. Toi suojata. Oh, se menee tänne. Laittaa sinne, niin se saa siipeä siitä. Noin. Ja tää hihnamaata kyllä siksi aika pois, koska sitä mä en tarvi. Mä vierastan näitä hihnoja niin paljon. Oliko siellä akku? Vai onks tuo? On, täällä on akku. Ja tässä on suhteessa aika iso akku. Noin. Eikö täällä lisää akkua vielä? Oh. Eli tää tulee kahdella akulla. Eli tässä on se hyvä puoli. Että mulla on nyt kaksi akkua käytettävissä. Koska tätä mihin käytä. Niin tämä laitan tonne laukkuun. Tässäkö on hyvä, täällä on kaikki samat säädöt. Mitä mä ymmärsin, että on tossa kamerassakin. Mut se mikä yksi pitää tehdä. Kattakaa tätä. Miksei muut valmistajat tee tätä? Tää on niin kätevä, koska sä saat sen, niin kun se kulkee sulla mukana. Ja niin se ei oo niinku, sun ei tarvi ottaa sitä, tänkin saat pois. Niin sun ei tarvi niinku normaalissa laittaa sitä toisinpäin. Vaan se vaan tästä näin. Miksi ihmeessä kukaan muu ei tee tämmöstä? No, ei se mun ongelma. Otetaan toi pois. Siinä on toi putki. Ottakaa pikkuhiljaa. Siinä on Sonin putki. Pituuseroa ton verran. Paksuutta eroa. Ja tää on melkein puolet ton painosta. Aika iso ero. Ja sanotaan se, että kun mä teen nyt ja sitten sunnuntaina varmaan tästä semmosen paremman reviewn, niin siinä tulee tätä kokoa enemmän, koska tää linssi, mikä tässä on, niin tää on tosi paljon pienempi kuin toi, mikä on tuolla. Kumpi koko 28 aukolla. Että tää on tehty sille pienelle kennolle. No joo, mut jeluri kiittää, kuittaa ja palataan taas. Moro.